Nokia Lumia, varmaan paskin puhelin ikinä, että tämäkin on, mulla on kaksi Lumiaa nyt ollut ja nämä ensimmäinen kesti sen puoli vuotta ja tämä tuntuu, pari viikkoa ollut tämä puhelin ja tämä jumiutuu koko ajan. No, niin menee hermo näihin Lumioihin, ettei mitään rajaa. Mä luulen, että näistä täytyy jotain muuta olla, kun sovellukset on ihan paskoja, niin iskun kestävyys on varmaan sitten helvetin hyvä näissä testata. Jälkeen hupsist lipsahtiin. No on se sentään ehjänä vielä, että ihme ja kumma. Pieni särä tulee tuohon. Ei se mitään, ei se mitään. Ostetaan joku toinen merkki jatkossa.